Suomessa ei ole tehty vielä tässä vaiheessa, kun tätä haastattelua tehdään, niin ei ole tehty yhtään niin kuin luonnollisilla henkilöillä näyteltyä 3D-elokuvaa. Tässä on varmaan niin kuin aika ensimmäisiä materiaaleja siinä suhteessa. Kun kehitys on nopeata ja tälläkin hetkellä on jo tiedossa, että esimerkiksi vuoden päästä kalusto on paljon kevyempää ja kehittyneempää, niin sillä tavalla tämä pioneerityö ei tietysti mene hukkaan. Että minusta oli kiva kuulla, että tämä yksi ainoa guru, joka tänne Suomeen on jäänyt, kun se toinen ostettiin Jenkkilään, oli sitä mieltä, että täällä tässä meidän projektissa on tällä hetkellä Suomen 3D paras osaaminen. Ja siitä kannattaa kyllä olla ylpeä ja pitää siitä kiinni, että aina pysytään sillä kärjessä. 2D:ssä ei ollut oikeastaan mahdollista niin kuin tehdä fyysisesti katsojalle vaikeaksi sitä katsojakokemusta, mikä on niin kuin 3D:ssä ihan täysin mahdollista. Että jos se niin kuin huolimattomasti kuvaa, niin sit se on katsojalle niin hankalaa, että sitä ei vaan pysty katsomaan. Ennen kuin edes lähdetään kuvaamaan, mun täytyy tietää se, että halutaanko sillä 3D:llä tehdä draamaa. Halutaanko sillä saada aikaa joku tietty vaikutelma. Eli jos on joku huippukohta draamassa, niin halutaanko tehostaa sitä sillä 3D:llä ja tälleen. Se on ihan ehdoton, koska se vaikuttaa siihen, että miten niitä kameroita aletaan sitä asettelemaan siellä kuvauspaikalla. Jokaisella kuvauspaikalla on käytävä etukäteen stand-in näyttelijöiden kanssa, jos on draamasta kysymys. Ja kaikki mahdolliset kuvakulmat on etukäteen kuvattava jonkinlaisella 3D-kuvauskalustolla, ja tässä tapauksessa still-kamerat olisi varmasti kohdallaan. Sitten kun mennään kuvauspaikalle, niin ensimmäisenä mun oikeastaan täytyy tietää se, että missä on kauin piste kuvassa ja missä on lähin piste kuvassa. Niin sitten mä naputtelen mun hienoon tietokonesoftaan ja sitten se kertoo mulle, että kuinka kaukana ne kamerat pitää olla toisistaan erossa. Kaikki niin kuin fuskaaminen vaikeutuu aika paljon. Et just vaikka lavasteessa niin nuo mittasuhteet, jos haluat, että huone näyttää siltä, että se on 10 metriä kertaa 10, niin se pitää rakentaa sen kokoiseksi. Ja valaisus pitää olla se, että se voisi sanoa, että se pitää olla vähän tasaisempaa sen valaisun, että sit jos jokin alue jää ihan täysin niin kuin alivalotetuksi, että siellä ei ole mitään yksityiskohtia, niin sitten se 3D ei toimi, koska se kamera ei näe niitä eroja. Tietysti se, mikä on pettymys, on se, että kuinka paljon rajoitteita se asettaa erilaisiin asioihin. Että, siis sanotaanko, perinteinen nuotiotunnelma ei toimi lainkaan 3D:lle, koska kaikki ne hämärät osiot ja pimeät latistuu 2D:ksi siihen jotenkin kankaan pintaan. Sitten pitää vain valasta ikään kuin niin sanotusti tylsemmin, voisi sanoa sillä, että sen pitää olla tasapaksumpaa, että sitten jälkitöissä niin kuin ruuvata se sinne, minne se halutaan. Mutta siinä pitää ottaa niin kuin huolellisemmin kaikki talteen sitä kuvauspaikalta. Yllättäen maisemakuvissa on yllättävän paljon haasteita, että kun maisemassa ei pysty kontrolloimaan sillä, että jos sulla on puurivistä 30 metrin päässä, niin jos se on liian lähellä suhteessa siihen kauimpaan taustaan, niin sä et oikein voi tehdä asialle mitään muuta kuin vaihtaa kuvauspaikkaa, koska sä et voi niin kuin, että jos se 2D-monitorista näyttää hyvältä, niin se ei välttämättä 3D:ssä toimi sitten se maisema. Ja täällä Pohjois-Karjalassa kuvatussa etäisyydet, korkeuserot, esimerkiksi 2D-kuvattuna kolin jyrkänteeltä alaspäin, vaikka pudotusta olisi 40 metriä, niin kun se kuvataan 2D, niin se näyttää, että sitä etäisyyttä ei ole lainkaan. Vasta 3D paljastaa sen syvyyden. Se suuntahan ei ole 2D:nä toiminut ollenkaan koskaan. Nyt se taas sitten toimii 3D. Joo, siis se materiaali, mitä tuossa kuvattiin, niin siellä on paljon hyvää. Todella paljon hyvää. Että kyllä me onnistuttiin. Et vaikka oli sellainen fiilis, että ei ihan ehkä vielä tiennyt niin kuin ihan faktaksi, että mitä tekee, kun kuvataan ihan tuolla kuvaustilanteessa, mutta kyllä mä mielestäni, kyllä me onnistuttiin. Mun mielestä 3D on parhaimmillaan hitaassa draamassa. Siihen sen antama lisäarvo on suurin. Se tuo uutta nimenomaan tällaiseen niin kuin taustojen maiseman käyttöön, että voidaan päätyä sellaisiin ratkaisuihin, jotka kestää pitempään katsomista kuin 2D-kuvat. Et se on vaan, että kun se muuttuu arkipäiväksi, niin silloin se on hyvä.
Joo, kyllä se auttaa. Tässä alkaisi kohta olla aika hyväkin mun mielestä. Eli ruvetaan valmistautumaan, niin kuvataan heti kun siltä tuntuu, että se on hyvä savu.